No tää on ksylofoni ja mä oon soittanut 5-luokalta lähtien, eli mä oon nyt 9, eli on sitä nyt jo reilu 4 vuotta vaan sitä soittanut. No siis ihan aluksi mä kyllä niinku pianoon pyrin tänne, mutta mä olin sitten niinku liian vanha siihen. Niin sitten mä ajattelin, että ksylofoni on samantyylinen kuin piano, niin sitten mä halusin mennä testaamaan ja kyllä tää on ollut soitin. No kyllä aika paljon harjoittelua tarvii, että oppii 5 ulkoa ja sitten jos ottaa 4 mallettia, niin sitten se menee jo aika vaikeaksi.